kaikille. Ja tää on tän talvin esittely. Ja mä esittelen tän talvin. No hevosille siis on vielä ikiä, koska niitä ei ehty laittaa. Ja se on myös vähän hankalaa tehdä ikäjuttuja näille, koska sit pitää koko ajan vaihtaa se, kun ne täyttää vuosia. Mutta otetaan tästä. Tässä on kassu. Kassu on tosi hyvä esteellä, lahjakas hevonen. Joo, ja kassu on ehkä noin 1-2-vuotias. Sanottaisiko nyt ehkä 1. Sitten seuraavana on Rööri, aika äkkipikainen tapaus ja tosi hankala, mutta toisaalta myös tosi kiva, jos ne saa vaan menemään helposti. Ja Röörikään ei ole paljon vielä täyttynyt vuosia. Se on ehkä melkein 2-vuotias, eli 2,5. Sanottaisiko nyt näin, koska se on ehkä hieman vanhempi kuin kassu tai sitten nuorempi. Voi olla kyllä, että kassu on vanhempi, koska kassu syntyi kesäloman, Rööri syntyi kesäloman jälkeen. Sitten on Oreo. Oreo on huono hevonen, ehkä näytä ihan siltä, mutta hän on siis kopio meidän yhden talven pompomista, joita aito pompom puhut kauniita hännän päätä. Ja Oreo on todella kiltti ja kiva, mutta joo. Sitten tää on Bob, tällainen ihana laskasrakenteinen. Ja Bob on kiltti ja aika laiska, mutta se on silti tosi kiva. Ja sitten on Uspa. Meillä on 2 Usbaa täällä talvella, on molemmat hevosia. Sattuu olemaan vatsastaja, jonka nimi on Ruusu, ja sitten hevonen, jonka nimi on Ruusu. Ja Usba on kiltti ja välillä ehkä hieman äkkipikainen. Sitten on Rieska, hyvin lahjakas ja osaava, mutta toisaalta myös vähän sellainen, että vähän sellainen, että ei ihan osaa tai on ehkä vähän niin jotain sinne päin. Sitten se on Vilna. Vilnasta ei olla ihan varma, että onko se pitkä vai keskipitkä, mutta mä aika veikittäisin, että se on keskikokoinen. Ja Vilna on siis aika ihana hevonen. Se on todella nopea ja osaava. Ja se on siis vähän niinku arabialainen, mutta ei ehkä ei ole ihan varmaa, eikä siellä ole niin paljon väliä. Sitten on Karamelli. Karamellikin on tosi ihana. Ja kiva luontoinen hevonen. Se on myös tosi kiltti. Ja Karamellissa me tiedetään sen verran, että se on samankokoinen kuin Tiksu. Nyt Tiksu me menee ihan kohta. Sitten se on Glitter. Glitter on taas laskasrakenteinen. Glitterkin on aivan ihana ja tosi reipas. Ja hänkin on aika kiva. Sitten on tää itse Tiksu. Tiksu on aika reipas ja hieman säikky. Se on siis oikeasta hevosesta vähän kopioversio, niin Sveissinä, tai siis Sveissinä, niin Tiksuna. Oikeasta hevosesta, ei ihan kopio. Sitten on niin poni. Mä en tiedä näkyy sitä ponia, mutta tää on Hippu. Ja Hippu on vähän, kutsutaan arabialaiseksi, mutta en tiedä onko hänestä ihan arabialaista, kun tää on todella sijoja ja pieni. Ja Hippu on siis poni. Ja varmaan jos näkee, niin tästä parkiosta huomaa, että hän on ainakin aika lahjakas hyppääjä, kuten Tiksukin. Muut eivät nyt ole palkintoja voittajat, koska eivät ole paljon kisannut, koska tämä on aikaisemmalla talvi, missä on tosi paljon nuoria. Sitten mennään tätä talvin 4. laskasrakenteeseen. Ja tässä on Rose, ja Rose on taas kopi, niin toinen versio. Se siis toinen versio kuin siis sama hevonen toisesta hevosesta. Ja hänellä on vaan nämä pompuaterit, että hän on muuten tosi sama kuin Harry. Ja Rose on myös vähän laiska, mutta se on myös kiltti. Ja tässä on vaikka.